Romo
sitten Fiji ja hän on sitten aina valmiina ensimmäiseen vetoon. Sitä lähtiä Timo Naaralla 26.20.
tuli tähän hakemaan, niin olette kyllä meistä toivottavasti vastaamaan sitten mun henkilöpaikojen vetoihin.
Ja lähtee sitten kilpailuun toiseen vetoonsa. Ensimmäisenä menee siis 50-30 ja kilpailuun. Thank you.
Thank you.
Ja hienoksi mennään myös Sami Uusitalo jatkollaan. Tämä on 80 jälkeen, mutta tämä on yhtä hyödyttä ja sitten on
Ja sinne mäkin olen vajaa kylmäs kuin riikolainen.